Oho, Bob! Oho! Jorma, etkä sinä vaan nähnyt. Minä olin minun aamutoimissa tässä. En minä mitään nähnyt. Etkä sinäkään ole sitten nähnyt minua. Joo, sovittu. Tässä kun minä kävelin, niin tulin ajatellen Oho, sitä. en minä tiennyt, että sinä teet ajattelutyötä. Että... Jaa, Hansson! Olen auto ja tää on tolppaa nyt samalla tässä. Mikäs sinulla heti ensimmäisenä suunnitelmassa? No minä menen. Oli tosi hauska, kun minä olin tuolla hiekkalaatikossa. Miksi sinä olit muuten siellä edes muutenkin, että minä en nyt tiedä ymmärrä. En minäkään kyllä ihan nyt ymmärrä. Sebastian muuten nykyään jakselee, miten se? No, Sebastian siellä kotona pyörittelee ja muuta, että kyllä sillä ihan hyvin menee. Pelaako se paljon? Joo, aika paljon se tuppaa pelaamaan joo. Sillä vielä se addiktio, mitä yritettiin hoitaa silloin. Ai niin se, ei minä ole. Muistatko, kun me mentiin sinne ihme rannalle peliaddiktion leirille? Ai niin, se oli se, että me yritettiin saada tästä Sebastianista puristettua kaikki ulos. Joo, ja Tale oli mukana kanssa. Se oli oikein antoisa viikonloppu. Se oli kyllä joo.